koittaa sitten etsiä joku jalka sinne. Mitä nyt on vielä nostaa? Niin, että tiesköhän rovea mikä tossa on. Joo. No niin luottavaiset lähin sinne vetoon. Väitän se kiekonks, jos tuolla ihan tuolla pullossa oli jotain yksiä kanssa. Kaverit olis vähän. Jes, hyvä. Nyt menee. Come on, Yes, pidä. Come on, mene. Pysy. Toppi on ihan... Olli saa videolle. Muistaa sieltä oikealta se grim. No niin, Yes. oh. Pääsit siitä riesasta. Oli kyllä niin rajoilla. Just oli sanoa, että näytti, että oli kyllä aika rajoilla. Vähän jo sormet lähti niinku poispäin siitä, kun otti kiinni.